ainakin. Sitten tässä sivujuus. No niin. Kalajoelle tultu tähän LPC-kisoja kahtelemaan. Katsotaan, että mitä ne pojat siellä soittelee. Tuleeko uusia ennätyksiä vai mikä on homman nimi, niin lähdetäänpä kahtoon paikan päälle. Ei kuulu mitään. Eikö? Ei kuulu mitään. Joo. Mitähän mä oon tehnyt tällä? Sä oot särki. Tekniska problem. Ei se oo tekniska problem, kun täällä on ihan Pekka ongelma. Ah joo. Se on se perinteinen. Joo. Pannaan Bluetooth päälle. Niin, nyt rupes padista kuulua. Noni. Tää kuulostaa hyvältä. Mä laitan vähän isommalle. Pistä vähän isommalle, niin kuuluu videolle. Nyt se katkes tämäkin, ja tämä toimii vähän pädikin. How long you are. Kukas oot ja? Hautani Sami. Mitäs laitteistoa löytyy? Etupäässä on tässä niin keskiäänet, kasituumaiset, sitten minä sovelletin tiskantit sitten keskellä, tulla tehdä pölyoppia täältä. Ja... Joo. Näihin nyt mennään joku 2 kilowattia näihin nyt. Ja... Sitten näihin minipassoihin 200-tuumaisia on kaksi puolella ja näihin menee aina kilowatt per passu, 2 kilowattia, 4 kilowattia menee näihin. Joo. Meneillä yhteensä. No niin. Sitten alkaa jo riittämään ihan. Kyllä, siellä on tuon päällä ihan kuvastettavaa. On, joo, kyllä. Se sitten passojakin löytyy täältä. Joo. Kuvaan täältä pikkasen, niin näkee katsoja. Joo, siinä on noita 95 ESP, niitä uusia mallia. Joo. Ja miehekkään kokoinen portti siellä. On, joo. Siinä on 1740 noin suunnilleen. Millä sä näitä käskytät? No niitä 8 kiloisia SP-vahvistimia. Niin justi. Täällä ne näkyy, täällä on sivussa vielä kummallakin puolella yhdet, sitten täällä on 4 kappaletta, sitten ne 6 kaikkia. Joo. Siinähän löytyy ihan kivasti. Ei tietysti paljon perille menee, mutta 48 kilowattiahan se on noin suunnilleen. Niin, no joo, siinä on jo ihan kivasti. On joo. Mitä akustoa sulla on? No NSP on 170, että narana on sitten 155. Että niin just. Kyllä siinä joku 800 amperia on noin suunnilleen. No siinähän on jo ihan kivasti. Kivasti. On, joo, että kyllä siinä alkaa olemaan. Onko sä kauan harrastanut? Tää nyt on jo, maksimumihan mä oon 4 vuotta. Että... Joo. Meinaatko hötsiin tullut? Kyllä on tulossa sinne. No niin, itse on kanssa tulossa kuvailee sinne. Että. Joo, kyllä. Näin me viimeistään siellä sitten seuraavan niin kerran. Sitten, niin. Kyllä. Mut ei mitään, minä kiitän. Joo, kiitoksia. Se niin ihan varma tuo, onko tuo kainelon hikitän vai suppari, kumpihan tuo, jompikumpi? Jompikumpi. No mitkä on fiilikset? Ei jumalauta.
katso, että ainakin nenää auhuot aukes. Varmasti. Täällä Aleksi asettaa tuon sensorin nyt niinku paikalle ja tuota niin sillä mitataan tuo auton sisältä tuleva äänen paine ja kuljettaja itse valitsee soitettavan taajuuden, millä hän haluaa soittaa. Ja tuota, sen pitemmittä puheitta, annetaan lupa soittaa. Oho, 162 ja 94, ei aivan todellakaan huono lukuja. Annetaan aplodit, mieskohan tälle tulee siihen malliin, että oli varmasti hyvää nukua.